Onko se joo? Juhannus aaton aatto. Tehotankka. Se on niinku viimeinen päivä ennen tota juhannusta. Tai juhannuslomia. Vähän on ne töitä olo. Nukku on kyllä kuin tukki. Vähän on semmonen Övertornilla pilvinen ja tuuli. Ilma on kuin morsi. Myrskyisä. Kylmä. Ja koste. Juu, peveli. Meillä oli TikTokissa niin Lupehakkiksen kanssa tässä eilettä, niin Yletimen rasvauksesta puhetta, kun se oli X1R-mainos, oli niin kuin Yletin rasva. Keskusteltiin minä, että minä en katsonut koskaan Yletin tavoin. Ja kun se tota... Tää mukaan voijilla tuu. En minä tiedä, tämä hinnosturi on meillä ollut 2,5 vuotta. Niin tuo pohjaliukupala ei oo tuo enempää kulunut ja minä en tiedä, onko se edellisen omistajan toimesta vaihdettu. Tuo on tuo liukupala ja tuo on vielä enempi kuin puolipinna. Eihän tosta oo kulunut kuin pikkusen laijaa. Eli mitä kuu. Niin vähän sen tuota... Vähän on kulunut, ei tullut pikku pykälät tässä meillä. Sen minä tiedän, että vaseliinille ja normi öljyllä, että ei kestä mennä voitelemaan tuota yletisen. Tää immeytyy tuonne noin liukukalloihin ja turpoinen. Turpoinen on kun on huokosta tavaraa. Niin onko se hyvin, kun 7 on siellä päin kello. Paljonkohan ne oli nyt lukemat, kun ei muista. Kerkesinkö minä peruuttaa tuohon, tuossa niin äkkiä nollaa se. Näkyy 46. 20 on päivä ja kilometrejähän meillä on 88 000 ja 200 kolo. Rotsi pois. No,
menosuuntaan. Porukalla lähdetään sen menosuuntaan. Otetaan mä käsijarru pois, niin kuin kerettään tuota kovin kauas. Voi kaahan, että tuli nukuttua kyllä sikkeästi. Täällä tuli taas illalla katsottua. Suihottelu, Gotlandin suitsenottelu, Sveitsinottelu. Tähän meni 2 minuuttia vaille 11 meni säkki. Kello 16:30 soi, taas lähti rekkahenkilö. Tulin tämmöseen vaarasavoittaan. Olivat eilen korjanneet tiesi. Näytin minnehän täällä oli jäänyt toissa päivänä auto kiinni, johon se oli noihin kurveihin jäänyt. Olivat eilen käännet pyöräkonneilla vähän liippaamassa. Näytin miksi tähän ei pintamateriaalia ajeta mettäautoteen. Tämä on vähän niin kuin käsittämätön. Ui! Ei oo minun päänvaiva se. Minun päänvaiva on se. Saattaa puita pois. Ui! Kuten kuvastosta huomaa, niin tisuliinikamera on tuota nytte virittelin tuota toimintaa. Missähän ne, kuinka se näyttää ylös? Näpäpä vähän alemmas, niin näkyis nuo kahvat vähän paremmin. Ei ne vaan näkki. Kumpihan kamera mulla edes on käytössä? Kolomun. Tykö hääkäsin häikkiin niin aurinkoihin. Näkkiyhän ne kun lähtee. Ei sitä taivasta tarvi kuvata. Mullahan nyt ei mitään ihmeitä tapahdu tuolla tolppien yläpuolella. No. Koettakaapa nyt nollautua. Melko mahtavasti tulee tähän vaaran kuppeeseen. No.
Tästä on pelkkää alamäkkää on tuota kovalle tielle, niin ottaa se sen verran huililla. Huilovaa. Täällä on kuitenkin pino-asiat on kondiksessa. Suuntaan sinne pitää tyveellisiä olla taaksepäin. Eikö tuonne passaa ette? Heti se painuu tuonne. No! Heti painuu tonne silttiin koivet, kun vähän nostel. Tuolla pikkusen alarinteen puolella on kapulat. No siksi siinä on jatkoa tuossa puomissa yltä. Oho! No nyt se tietenkin katkeaa se jäämi tuonne joten ouosti töröyttä. No. Kutakuinnin suoraan kuin tasalleen päätä. Ja kun on tuota tänään muistais käydä siihen ruohonleikkuriin se öljyvilteri hakemassa. Ei se ole vissiin 3 viikkoa, kun se on mulla ollut. Mikä hakulistalla on. Eikö se on hyvin suunniteltu, on puoliksi tehty. Kannatettu. Hirmuisesti hättää.
Aika painavia tukkeja nämä alkaa olla kohta. Täyvet tuota paino. No. Voit annan tämä ihan semmoista oikean tukin näköistä tukkia kerrankin. Ei mitään tuota. Risua on. Joo, pitää tuota vähän kiitoksiakin laittaa tuota näille, jotka tuota tietenkin on tillaillut näitä minun kamppeita ja joo. Sitten on viestiä kirjoitettu siihen matkaan videoista ja on niinku mukavia videoita ja mukava seurata ja ai, miten sillä aitoa tekemistä niinkö. Oli monessakin oli tuota se palaute. Kiitoksia vaan, että tyhjiä kateita alkaa tuota teeskentelemään ja enkä tee videota vaan silloin kun on jos joku aihe. Kyllä mä niin ihan yritän tätä arkea vaan kuvata, että kaikkea nyt ei pysty kuvaamaan, riippuu olosuhteista. Mutta lopata mulla melkein oli jo eessä, kun mä tuosta ajoin muutaman kilometrin päästä sahalta tähän. On ollut kuin kaksi nippua puita siinä. Niin mihin minä jäin? Niin, että kaikkea ei pysty tuota tosiaan kuvaamaan, vaikka haluttaisikin kuvata. Oho! Miten se tuolla? No. Joo, jos ottaa semmoista asiaa on, että totta kai silloin pureudutaan niinku teemaan, mutta tota. Pääpointti on niin tässä arkitouhussa, että mitä tämä nyt suurin piirtein on. Ei se tietenkin 100% tule kuvattua koko työpäivää. Ajamisessa nyt ei. Tuolla asfaltilla ja tuolla niin siellä nyt on tietenkin näkyy nuo, kun mennään niin tehtaalle ja
risteys touhuttuu, mutta tänne näkyy mulla monestikin. Ja siitäkin on tullut hyviä palautteita siitä, että kun Mersussa tuntuu vilikku toimivan hyvin. Että kyllä se mulla ainakin risteysalueella toimii vilikku, että mulla niin ärsyttää suunnattomasti, kun ei niinkö ei käytetä tuota vilikkua risteysalueen. Varsinkin noita ympyröitä. Esimerkiksi tuo kaaliksi on hyvä esimerkki, kun sieltä tullaan tältä kaupan pihalta. Niin tai niin sitä keskustasta pääväylältä tuohon E4:lle. Niin sieltä kun puikataan esimerkiksi, itse on tulossa Luulajasta päin siihen ympyrään. Ja sitten sieltä on tulee henkilöauto sieltä keskustasta siihen ympyrään. Niin ne ei laita siellä ennen ympyrää ja vilikkua oikealle, että ne kääntyy sinne niin kuin minun päin. Niin siihen ihan tyhjään joutuu pysähtymään. Niin kyllähän se käypi hermoa monesti. Tää on oikeastaan aina kun se tapahtuu. Eikä oo pelkästään Bemaria Audi-kuskit, niin se on se tabu tai urbaanin legenda. Kyllä siellä on muun merkkisiäkin. Aika tasapuolisesti. Tämä on vähän hankala, kun tässä taskussa tämmönen lepari. Tämmönen kantti, niin se menee peru tuonne vivun väliin, niin välillä ei mennä puomi kääntyä. Melko tyvekkäältä puhuin, niin on kate tietenkin tämmöstä kauheata vaaramännikköä. Visupino. Täällä ei oo ristirankkelissa puu. Täällä on ollut hyvät pinot kyllä tämä Suomen puolelta tämä hakkuuporukka. Täällä on ollut kyllä prima pinot. Mitä ollaan ajettu. Tiesin jo pinosta, kun lähdin kääntymään, että se osuu tolovan nokkaan. Miksi en nostanut enemmän? Viisi senttiä jäi tolovasta irti puhuva jääkkö. No.
oikeastaan, onko tällä yhtä semmoisia hienoja puita? Ei kehtäisi tuon päälle kauheita jinkkiä alkaa laittaa. Ei niitä on, tuolla on vähän on. Pari oikein noita näpsäkkää, kun siihen saa se. Tai yhden. Saa tuo liian paksu. No. Liian hätäinen nosto. No taas se. En anna periksi. Nyt se tarttuu sieltä kuten leukojen välli. No sehän oli justiassa. Niinkö hanskaa kättä. Joo, siellä tosiaan armeijan juttuja he kirjoiteltiin muutaman tilaajan kanssa tuolla sähköpostissa. Mistähän se tuota... Niin, no se oli eri suoritealalla, joo, kun se sanoi, että hän on armeijassa ajanut tuota nuorempi kaveri, vähän niin kuin kysyi neuvoja, että puhuu autohommista ja että mitä sitten, että kyllä olisi haluttu puuajoa lähteä ja niin se sitten kertoo siinä, että kortin armeijasta touhunut ja niin minä tiedän, onko minä vissiin, joo, minä no kerrotaan nyt omastakin korttihistoriasta, että tuota, minä kanssa ajoin armeijassa itse, niin E-kortti ja sitten vielä D-kortti. Elikkä mulla on siviilissä linja-autokorttikin ja Sodankylässä ja minä kävin jääkäriprikaatissa. 362 oli palvelusaika. Saapumiseräähän oli 2/99. Mä menin tosiaan yli-ikäisenä sinne, eli viimeisessä lähtömahdollisuudessa mitä oli silloin. Silloin kun minähän olin päässyt jo 1/98 olisin päässyt, vaan minä otin sen riskin sen lähön suhteen, että minä sen linja-autokortin touhuin. Siirsin sinne viimeiseen mahdolliseen vaihtoehtoon. Sen lähtemisen, kun, että minä saan, että kun tulee se 21 vuotta täyteen. Silloin kotiutumisvuonna, tai puoli vuotta oliko se. Sehän kesti niin kuin puoli vuotta vaikka jälkeenpäin tulla. Eli kun minähän pääsin heinäkuun alussa, kun se oli, päästiin silloin kotiuttiin. Niin sehän olisi kestänyt niin kuin joulukuussa ei vielä täyttää, vaan minä kerkesin jo toukokuussa täyttää silloin. Ennen kuin kotiuun, niin kerkesin 21 täyttäjä.
Niin, minähän sain tuota, kun kävi terveystarkastuksen vuoden tekemässä siviilissä. Se piti ihan se e-kortin takia muistaakseni, eikä se pitänyt käydä tuota. Se siviilikorttia varten se tarkastus tekemässä. Miten se tuo onnistuu? Yritäpä tuolleen lyödä tuota, että se pitäisi noin osoittaa, mutta lovan nokka, niin ei varmasti. Niin tosiaan joo, niin kun nää tuli ne kyselyt sitten. Minähän olin niinku aluksi, elikkä meillä nää meni niinku vähän vissiin ilmasuunnittaa, mistä tuli porukka, niin sen mukaan sitä jakkaavuutta. Elikkä meillä, minähän oli sissi, mulla oli niinku armeija meni niin kotikomppania, ne oli sissikomppania. Siellä oli kaikki muutkin koolismaalaiset ja sitten oli tuolta. Eiköhän ne ollut niinku Kemijärvi ja niinku koko itäosa Pohjois-Suomesta. Niin minä muistelin. Niin mehän oltiin niinkö... yksi viikkohan me oltiin siinä sissikomppaniassa. Joo. Ja se oliko se seuraavalla viikolla, kun me siirryttiin sitten... Joo, kun se tuli se kokemuskysely silloin sissikomppaniassa, sitä oltiin tosiaan silloin, niin oltiinko me tämän 2 täyttä viikkoa sissikomppaniassa ja sitten siirryttiin tuonne kuljetuskomppanian puolelle tai kuljetushuoltokomppanian, niin eihän se niinku oikea kuljetuskomppania sillä ollut, kun se kuljetus- ja huoltokomppania. Niin, sittenhän me ekaan lomilla silloin niin touhuttiin ne. Piti olla ne ajokokemuskaavakkeet täytettynä, kun tultiin takaisin. No sehän ei onnistunut mulla, kun se ei ollut heti ekalla se kaavakehomma, kun se oli jotenkin väärin ilmoitettu se työkokemus siinä, kun niin, ei kohta, kun minähän tumperia ajoin, joo, niin nehän sen hylykäsivät, että sitä ei niinku lasketa sitä tumperia. Mutta kun se oli tieliikennetumperi, eli A25 Volvo, mikä vaati C-kortin yleisessä liikenteessä, niin sehän laskettiin ajokokemukseksi. Mullahan oli, kuinka paljon sitä tuli. Ja sitä tullut 18 kuukautta, kun sitä laskettiin mulle jo ajokokemusta silloin, jos en väärin muista. Niin se taisi ollut. No ei se tietenkään 100-prosenttisesti ollut, mutta työsuhteessahan minä olin ollut siinä vaiheessa jo niin pitkään, niin se kirjoitettiin muistaakseni ihan sinne. Sieltä lähtien, kun ajokortti on taskussa ollut, se ajokokemus. Sehän riitti komiasti ja tuli ihan sitä hyvin niin tuota ajokokemusta, kun yli vuosi, kun tuo kerkesin touhuta jo 2 vuotta. 2 vuotta, niinkö enekäpä pyörikössä. Nostaa vähän ylemmäs puomi, että ne ei pyörä ne riipukkeelle, että kuihin pyörä. Nää kerkesin niinku 2 vuotta olla kortillisena työelämässä jo ennen kuin armeijan lähi. Kyllä siinä hyvin nyt tulee tot. 12 kuukautta sitä kokemusta. Eihän se sitten. Sittenhän se tota. Peruskoulutuskausi käytti ja tietenkin niitä normaalistikin kaikkiin. Sitten se alkoi, oliko se niinkin J-kaaveksi? Miksi sitä sanottiin sitä, kun morttikausi loppui? Joku
Ja kun J-kausikas oli se morttiaika. Miten se? Ja E-kausi, mikä miksi tänään. Eikö ei helvetti enää muista. Sanottiin justiinsa niitä, mistä lähdettiin niin erikoistumaan sitten. E-korttihan se ajettiin ensimmäisenä ja sekä oli taskussa, niin sitten alettiin tuota, tai E-kortin instik oli ajettu tietenkin ensin, että on E-kortti, ennen kuin pystyi E-korttia ajamaan muistaakseni, niin sillä on se taas ollut. Niin. Sehän... kuinka pitkään se kesti se linja-auto? Niin no eihän siinä nyt oikeastaan hirveätä. Pitikö se joku päivä käydä vielä istumassa niin autokoulu oli erikseen vielä sen E-kortin takia? En jaksa muistaa. Vai menikö se sitten pelkästään? Eikö kyllähän siinä oli, joo, onhan siinä, joku sehän on kirjallinen koehan siihen on oma niin tuota, piti ihan siinä käydä niitä. No. Teoriatunteja istumassa tietenkin auditoriossa. No piru sammu, minne se meni? Jaa, siksi hyppäsi tuon leuan yli toki. Niin. Nää meni, insiitä meni molemmat mulla niin kerralla läpi kyllä. Ja ainut insi, mikä ei mennyt kerralla läpi, niin oli C-kortti. C-kortin teoria ei mennyt läpi. Se on justiinsa sama, siinä oli sama kysymys, mutta se oli eri lailla muotoiltu, niin oli just ne vastaukset väärinpäin, toisinpäin. Eli ne oli mennyt ristiin ne vastaukset. Niin. Että en minä pohjapuita alan vetämään, se purkaa tutupin. Niin ne meni tosiaan ristiin ne vastaukset. Ja no sehän oli sitten tietenkin justiinsa liikaa. Liikaa ne virheet. Ja. No ei se sitten No silloinhan ei syksyllä, kun minä saan kortin sitten, linja-autokortin, niin. Sitä ei hirveästi ollut keikkaa, kun nehän oli vanhoja hikkuskeja, oli tietenkin vielä silloin, mitä sitä oltiin, pari kolme kuukautta, miten sitä oltiin vielä vanhojen kanssa niin kortillisena. Niin ei sitä silloin syksyllä ollut, jotta ihan pikkusia paskakeikkoja saa käydä ajamassa. Sillä pikkusella vanhalla Mersulla, mikähän se oli, en muista enää sitä mallia, mikä 70-luvun Mersu se oli niitä. Olisiko se jotta 600, mitähän se olisi ollut malleja. Niin. Sillä ihan muutamia yksittäisiä keikkoja. No sittenhän se kun vuodenvaihe, kun koettiin vanhoiksi jäätti, niin sehän oli ensimmäinen keikkahan oli Milleniumin vastaanotto Sodankylän keskustassa. 2000 vuosi tuli ja pelätti, että koko maailma pysähtyy, kun tulee niin mahdoton nollia tietokoneeseen. Niin. Porukkahan se pikkusen otti soppaa silloin, kun käytti. Montakohan tuntia siinä oli aikaa. Olisiko se ollut, että me... Joten niin tuntuu, että... Korjatkin, jos siellä on armeijakavereita kahtomassa tätä, niin. Korjatkaa, vaan jotenkin minusta tuntuu, että joskus kympin pintaan lähettiin ja olisiko se peräti ollut jopa, että saatiin jonnekin yhteen asti olla kylillä, niin
Siinä pääsi pojat vetästä pikku kumarat silloin lyhyen ajan sisällä siinä. Ketkä pystytit. Kyllä ei ollut seuraavana aamuna ajoon lähtöä. Mulla se oli ajokeikka silloin Millenniumina. Se oli ensimmäinen. Muistaakseni, olisiko se ensimmäinen keikka isolla autolla on? Ei hirmu pitkä, mutta keikka kuitenkin. Useampi reissuasta piti käydä, että saa koko huolto- ja kuljetuskomppanian kuskattua. Ja oli hyvin, että pitikö se meillä, kun se oli Granaatinhetin komppania, oli samassa rakennuksessa toisessa päässä. En muista, pitikö ne nekin kuskata vaan. Vavaa. Ei, kun eihän siellä perkele tainnut ollakaan tuota muuta kuin jos oli, niin joku alikessu tietenkin ollut, kun nehän pääsi jo kotiin silloin puolen vuoden miehen. Niin oli. En tiedä, näkyykö tuo elukkamäärä kamerassa. Joo, niin sieltä on tosiaan kortisaa. Joo, niin sieltä on tosiaan korti. Kortiarmiasta touhun. Linja-autokeikkoja on ajanut tuota jonkun verran. En ole niinkö palakkatyksi ajanut, mutta niinkö tuota. Kiekkoparukoita on kuskannut. Ja Tampereen reissulla sitten siellä asustelin vähän aikaa, niin siellä kans urheiluparu. No siellähän minä ajon palakkakuskina, joo. Atro Vuolle Oy, Ylöjärveltä oli se virma. Niin. Silloin ajon palakkakuskina, mutta sielläkin oli, nää oli viikonloppukeikkoja, ne oli viikot, minä olin Ponssella töissä ja viikonloppuna kävi sitten linja-autoa ajamassa. Nää oli urheiluporukot. Naislentopalle oli jota oi että. Ja sitten tuota oli ihan 10-vuotiaasta asti sählyporukoita ja mitä milloinkin kiekkoporukoita. Ja laivalle piti viiä porukkaa ja hakkia laivalta Turkuun. Semmosta. Thank you.